Hei, mä olen Tom Linkinen. Mä olen ollut pitkään keskiajan tutkija täällä Turussa ja olen turkulainen. Ja sitten minä olen myös yksi turkulaisista keskiaikahörhöistä. Keskiaikamarkkinoita järjestettiin kaikissa tärkeissä keskuksissa halki keskiajan. Turussa järjestettiin keskiaikamarkkinoita ainakin 1300-luvulta lähtien. Vuotuiset suurimmat keskiaikamarkkinat erilaisissa keskuksissa, kuten Turussa, olivat vuoden tärkeimpiä kaupallisia tilaisuuksia ja sosiaalisia tilaisuuksia, joihin kaikki kynnelle kykenevät pyrkivät saapumaan tekemään kauppaa, hyötymään markkinoiden humusta tavalla tai toisella. Mieleen nousevat keskiajan maailman erilaiset pätkätyöläiset. Keskiajan markkinoiden aikana oli kaikkein varminta, että ihmiset saivat syödäkseen ja juodakseen ja hanttihommia. Kauppiaita tuli halki koko Itämeren piirin ja kauempaakin Pohjanmereltä, Englannista ja nykyisistä Alankomaista saakka. Kauppiaat puhuivat saksaa, alasaksaa silloista kieltä, englantia, pohjoismaisia kieliä, ehkä joskus venäjääkin saattoi kuulla. Kauppiaat olivat pieni osa markkinoiden väkeä. Paikalliset turkulaiset, asiakkaat, pätkätyöläiset, muut työläiset tulivat ihmettelemään markkinahumua ja kaupan käyntiä. Markkinahumuun kuuluivat myöskin keskiaikainen teatteri. Keskiaikaiset näytelmät oli ilveilijöitä, oli leikareita. Pitkin Euroopan keskiaikaa suurille markkinoille myöskin kirkkoinstituutio toi omat näytelmänsä. Nukketeatteriperinne ainakin tuolla yleisemmin Euroopassa, Keski-Euroopassa ja Englannissa eli hyvin. Turusta ei tiedetä, mutta voimme arvella. Ja keskiaikamarkkinoiden näytelmissä Turussa 1990-luvulta saakka ja myöskin tänä vuonna arvellaan monenlaisia keskiajan teatterin asioita myös. Keskiajalla ihmiset ymmärsivät itsensä ja toisensa hierarkioiden kautta. Ihmiset olivat vastaan tullessaan ja toistensa vieressä ollessaan toista ylempänä tai toista alempana. Tämä koettiin mielekkääksi asiaksi hahmottaa sosiaalisuus ja oma itse, oma identiteetti. Tämä koettiin asiaksi, joka oli pohdinnan alla yleensä heti, kun vastaantulijat kohtasivat toisensa. Markkinatunnelmissa leikarit, ilveilijät, teatteriseurueet saattoivat kääntää hierarkiat nurin niskoin ylösalaisin, päinvastaisiksi. Se oli keskiaikaisista lähteistä päätellen mielekästä, mielenkiintoista, huvittavaa, hauskaa ja viihteellistä. Keskiajalla keskiaikamarkkinat järjestettiin Turussa parhaimpaan sosiaaliseen ja kaupalliseen aikaan keskellä kesää. Turun keskiaikamarkkinat nykyään järjestetään samoihin aikoihin kesän keskellä. 28. kesäkuuta keskiaikamarkkinat alkavat nyt vuonna 2018 ja jatkuvat 1. heinäkuuta saakka. Tervetuloa!